tänään Lodon tutkiminen jatkuu. Tervetuloa Romsi-kanavalle ja muistakaa tilata tää video, tää kanava siis, ja sitten likekää tästä. Eilisestä videosta voitte päätellä, että täällä on todella paljon tavaraa ja näyttääkin aika vanhalta, joten niin voin laittaa tohon noin niin sen yhden, joka päättelee, että se on niin vanha, ja sitten mennään tähän nyt katsomaan, mitä kaikkea me löydetään. Tässä on taas jotain vanhaa mallia joskin ruohonleikkurista. Tuossa noin on taas joku tommonen merkkinen. Ja sitten tuolla on jotain koneita esimerkiksi. Okei, katsojat. Niin, täällä näin taitaa olla jotain. No, tuolla on joku merkintä juttu, että on joku boksi. Sitten tuolla on jotain Debo Frestol. Sitten tuolla on jotain. Tuolla on johtoja. Sitten tuolla on tommonen rattas, tai mikä onkaan, en muista. Sitten tuolla on joku kone, mutta mä en pääse sinne nyt. Katon, pääsenkö. No, tossa on jotain ainakin. Sitten täältä myöskin huomaa, että sit täällä on jotain kuntoiluvälineet. No, me käytiin täällä äsken. Ja muuten kaikkeen tämmöistä roinaa, mitä on jätetty. Kattokaa, tossa noin melkein romahtainen näköinen toi tuki tossa. Niin miettikää, että kuinka vanha tää on. Jos se auto oli niinku ton puolias, niin sitten siinä niin voitte päätellä, että kuinka vanha tää on. Kaikki ne, jotka tilaa tätä kanavaa, niin kiitos ja superisti. Mutta ne katsojat, jotka ei tilaa tätä kanavaa, niin muistakaa tilata. Niin se on ihan superhyvä asia. Se antaa tälle tilille enemmän niitä kivoja tällaisia aktiviteetteja ja tällaista, niin kuin vaikka näitä latohommijuttuja ja kaikkea. Niin muistakaa tilata kanavaa ja likeä näissä. Niin, tässä kiva. Kiitos, että katsoitte videon. Nähdään seuraavassa videossa. Heippa!